Halo, Kimmo. Siinä on muutama konna perkele. Päästäkää ne vapaaksi nyt. Nyt voi sanoa, että konnia löytyy. Väistäkää mä heitän niitä Jordaaniin. Älä heit. No joo. Vittu on vanha konna kuningas saatu. Jäädä melkein sulle konna. Hei, kattokaa siihen, näyttäkää valoa sinne mihin mä heitän. Vittu tuolla on kyllä. Onks niitä siellä takana ihan vitusti? No, aivan saatanasta. Onko silleen, ettei pysty liikkumaan? Se on mikään homo. Konna lähtee! Perkele! Alkoi ei loikki uitossa. Ja Marakun sänkyy. Mikkohän taivaan konnia. Ei no vittu konnat lentää. Sun takana on nyt muutama siellä. Katsotko sekin yrittää? Tossa on vielä muutama. Tähän voi alkaa hyvästi perkele. Kato se pääsee. Uito olla vedessä nyt taas ja Se muukku pääsee ihan itse. Lähdetään tonne veteenkin mun. No ei mua kiinnosta toi vesi, kun mua kiinnostaa yksi kaveri tuolla. Oot kaatunut veteen vittu. No niin.